Finland, it's DC, Down Under. I'm here today to tell you that Joni, my friend, my main man, should get the job because he's crazy, creative, and he's loyal. 6 years ago, in 2008, I am in the jungles of Laos and being attacked by a wild elephant. And I was very happy to have Junior along with me because he distracted the elephant with a big bunch of bananas. He's an outrageously organized, outgoing Finn. I think you're great for the job, man. You're well-traveled. Your Facebook updates are marvelous. I read them all the time, enjoy very much. You're the best man for the job. You're the best adventurer. Mate, you are so cool. You don't need even need sunscreen, mate. He's a man for fun. You're the best traveler. Adventure follows you everywhere. Yoni, mate, you're the best traveler. You're a legend, mate. He's a really good guy and he would be perfect for the job. He's so cool, he can split ice cubes. Tervetuloa Impivarajoneisen uskomattomaan maailmaan. Nyt ollaan Suvenlinnassa, Suomen ainoassa kaupungissa, jossa on aina kesä. Lähdetään katsomaan. Siinä lensi kaupunginjohtaja juuri ohi uudella Mersulla. Lähdetään katsomaan, mitä kaupungilla on meille tarjottava. Suvenlinna on kaikin puolin edistyksellinen kaupunki. Täällä eletäänkin jo heinäkuuta 2016, koska talvikuukausia ei vain harrasteta. Täältä on kotoisin myös Suomen keskivituisin mies, Olavi Antero Korhonen. Hei herrat! Olisiko täällä hetki aikaa? Uskomaton Impivaaran Joonesi on. Varonan rahoilla matkustakuun. Mä haluaisin maistaa jotain paikallista herkkuruokaa, mitä vaan saa niin kuin Suvenlinnasta. Olisiko täällä jotain semmoista? Okei. Hei, käy tuolla grillillä. Siellä meillä on hyvä norppapurkeri. Kannattaa syödä. Norppaburgeri? Kyllä. No niin, norppaburgeri. No, nyt muuten maistuu Järvi-Suomi. Kävi uskomaton tuuri. Tapasin kaupunginjohtajan tuossa hetki sitten ja hän pystyi tuohon mökilleen saunomaan, niin mä lähden nyt tästä sitten sinne seuraavaan kertaan. Silloin ollaankin kuussa. Ei muuta kuin kalossit kaakko. Moi! Mä oon Jouni ja mä oon maailmanmatkaaja. Mä oon vuodesta 2006 viettänyt aikani pääasiassa ulkomailla matkustellen. Kotisi on siellä, missä sydämesi. Mä pidän omaani aina mukana. Impivarajoneessa lempinimi, jonka mä saan jo kakarana. Mun serkku kutsui mua aina sillä nimellä ja myöhemmin matkustellessa siitä tuli aika hyvä reissailla. Matkustaminen on hirveän suosittu ja nykyäänhan tarjolla vaikka minkälaista mediaa. Mä haluaisin tuottaa jotain semmoista, jonka katsominen ei tuota hillitöntä myötähäpeen tunnetta. Ei siis sellaista tämä 1800-luvulla perustettu, vaan enemmänkin semmoista aina popilla. Tää on Wikipediasta. Kokonaan voi unohtaa sellaiset kulttuurihistoriallisestikin arvokas ja pitää huolta, että siinä on riittävästi. Äänestä siis mua, niin mä pidän huolta, että mä vien teille kaikki somen avulla eeppiseen seikkailuun. Yeah! Äänestä Impivaaraa. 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 Äänestä Impivaaraa.